Hei kaikille ja mukavaa päivän alkoa minun puolestani. Tosiaan on Virva Juurikkala, on taas sosiaali- ja terveyspalveluosaston sosiaalipalvelut-ryhmästä ja tämä sosiaalitolaki on ollut tähän mun vuoteen aika aktiivisesti kuuluva kenttä ja on varmaan teillekin osalle teistä jo ollut tätä puhumassa. Että ei yhtään haittaa, että aihe on tuttu. Päinvastoin sen pitäisikin olla tuttu. Niin paljon tämä tulee vaikuttamaan toivottavasti myös siihen teidän työhönne, vaikka erityisesti sosiaalihuoltoa, kunnallista sosiaalihuoltoa koskeekin. Kuten tuossa tuli puhuttua, niin laki on tullut voimaan valtaosin. Muutamia pykäliä tulee vielä vuodenvaihteessa. Ehkä teidän sektoria niinkään kosketa, mutta on tuolla sosiaalihuollon puolella ihan tärkeitä uudistuksia vielä, mitä tuossa vuodenvaihteessa tulee sovellettavaksi. Kotipalvelupykälät on olleet vuoden alusta jo voimassa, ja se on varmasti sellainen palvelu, joka siellä teidän neuvolatyössä tulee useinkin puheeksi. Myös vanha laki on edelleen voimassa. Siellä on paljon sellaisia säädöksiä, jotka sitten siinä vaiheessa, kun sote-lainsäädäntö tulee voimaan, niin päästään sitten kumoamaan nämä vanhat, että ne odottavat siellä hyllyllä. Mut todella olemme tekemässä valtavan isoa uudistusta sosiaalihuollon puolella ja ylipäätään kaikissa näissä palveluissa, mitkä liittyvät lapsiperheisiin. Ja teillä on hirveän hyvä siellä oman työnne puolessa tuntea tätä ideologiaa, tätä ajatusta, mikä sosiaalihuollon puolella on ja miten siellä toimitaan. Vanha sosiaalitolaki oli 30 vuoden takaa ja nyt sitä yritettiin niin sanotusti palauttaa tähän aikaan vahvaksi yleislaiksi muun muassa terveydenhuoltolain rinnalle. Et sieltä puuttui pykäliä hyvinvointiin liittyen ja monia asioita sellaisia, että tavallaan nyt sitä on täydennetty siirtämällä asioita eri muista laista tähän yhteen lakiin, määrittelemällä asioita, ohjeistamalla sitä, miten sosiaalihuollossa kuuluu toimia, mitkä asiat kuuluvat sosiaalihuollon kentälle, missä asioissa sosiaalihuoltoon otetaan yhteyttä. Keskeinen tavoite on yhdenvertaistaa sitä, miten sosiaalihuollon palveluita saadaan. Että palvelut olisivat saatavilla ja saavutettavissa, riippumatta siitä, missä päin maailmaa tai missä päin Suomea käytännössä nyt asutkaan. Ja tärkeä on tämä, tai keskeinen ajatus koko lainsäädännössä on siirtää sitä painopistettä sieltä korjaavista raskaista palveluista tähän varhaisen tuen tukeen. Ja tässä laissa on yritetty hyvin konkreettisesti olla avata siihen, että missä kohdissa, miten pitää toimia, jotta tähän varhaiseen tukeen päästään. Asiakaslähtöisyys on myös tänne lakiin hyvin syvälle sisään kirjoitettu ja se tuen vieminen sen asiakkaan arkiympäristöihin. Ja ihan keskeisenä siksi, miksi olen täällä, on tämä yhdessä tekemisen kulttuuri, moniammatillisen, monialaisen yhteistyön tarve. Sitä me tarvitaan, kun mietitään asiakkaita kokonaisuuksina heidän elämänpiiriään, mitä apua he tarvitsevat, niin meidän täytyy päästä tästä nykyisestä tämmöisestä segregoituneesta pirstoleista palveluista eroon semmoisen kokonaisvaltaisen työskentelyllä. Siihen me tarvitsemme toisiamme ja monia muitakin ammattilaisia ja kumppaneita. Tämä lapsen etu ja lasten nuorten mielipide ja toivomukset, ne on vahvasti ihan näissä pykälätasolla otettu esiin. Nämä on aikaisemmin tuttua asiaa sosiaalihuollon puolella ja lastensuojelun puolella. Ja nyt tämä yksi muutos, mitä tehtiin, on siirrettiin lastensuojelusta erilaisia asioita tänne yleislainsäädännön puolelle, jolloin se tarkoittaa, että kaikissa sosiaalihuollon peruspalveluissa näitä asioita pitää huomioida. Ja tämä on iso muutos muun muassa aikuisten kanssa tehtävässä työssä, tämä lapsen edun huomioiminen, lapsen aseman, lapsen osallisuuden vahvistaminen. Ja se voi ja tulee toivottavasti tarkoittamaan sitä teidän työnne näkökulmasta, esimerkiksi aikuissosiaalityössä, missä on perinteisesti tehty aikuisten kanssa sitä työskentelyä, vaikka perheessä on ollut lapsia, niin nyt siellä opittaisiin uudella tavalla huomioimaan lapsen tarpeet ja tilanteet, ja sieltäkin tulisi niitä yhteydenottoja ja yhteistyöpyyntöjä, asiakasohjausta sinne teidän suuntaan. Eli tämä toivottavasti muuttaa nämä lain eri pykälät sitä, miten sitä työtä sosiaalihuollon kentällä tehdään, ja myös madaltaa sitä kynnystä, miten te voitte olla eri sosiaalihuollon puolelle yhteydessä. Hirmu tärkeää, että keskeinen asia näissä määrittelyissä, mitä tämä laki toi mukanaan, on tämä erityistä tukea tarvitseva henkilö. Se on uusi määrittely ja siinä on tavallaan kaksi osuutta. Tämä on vanha tuttu, joka on löytynyt aikaisemmin lastensuojelun puolelta. Lapsi, jonka terveys tai kehitys vaarantuu kasvuolosuhteiden tai oman käyttäytymisen vuoksi. Tämä määrittely on ennen löytynyt lastensuojelusta. Nyt se on tuotu tänne yleislakiin. Ja se tarkoittaa, että lapsen asema kaikissa sosiaalihuollon palveluissa on vahvintunut nyt tavallaan tämän säädöksen kautta. Lapsi pitää ottaa erityisesti huomioon, jos se tarvitsee näiden tukea näihin kasvuolosuhteiden tai käyttäytymisen vuoksi.
Eli tuotu tietyllä tavalla lastensuojelun aikaisempia palveluita tänne yleislainsäädännön piiriin. Ja tässä aikaa myöten, kun meidän lainsäädäntö on kehittynyt nämä erityislait monella puolella, meillä on ollut vanhuspalvelulaki tullut, on kannettu huolta avun tarvessa olevan vanhuksista, niin nyt tämä ensimmäinen kohta, henkilö, jolla on erityisiä vaikeuksia hakea tai saada tarvitsemia sosiaali- ja terveyspalveluita erilaisten syiden vuoksi, oli ne sitten kognitiivisia tai psyykkisiä vammoja, sairauksia, monen päällekkäistä tuen tarvetta. Niin tämä nostaa myös nämä asiakkaat esiin, nämä erityistä tukea tarvitsevat henkilöt, jotka ovat kaikkein haavoittumassa asemassa olevia. Eli oli sitten minkä ikäinen tahansa, niin tämä sosiaalinen yksi tarkoitus on vahvistaa niitä turvaverkkoja, että ne kaikkein hauraimmassa asemassa olevat ihmiset, niin niillä olisi niin sanotusti erityiskohtelu, tai heitä vahvistetaan tietyillä oikeuksilla sosiaalihuollon puolella. Ja nämä oikeudet, mitä nämä erityistä tukea tarvitsevat henkilöt saavat, tavallaan muiden palveluiden päälle, niin ne on tavallaan vahvistettu, että esimerkiksi palvelutarpeen arvioinnin tekee sosiaalityöntekijä. Muutenhan sosiaalinen kenttä on vahvasti sosiaaliohjaajien ja lähihoitajienkin toimintaa, mutta että sosiaalityöntekijän panosta kohdennettaisiin näille asiakasryhmille erityisen tuen tarpeessa oleville. Ja heille vielä vahvempi oikeastaan asiakassuunnitelmaa siihen määrin, että miten näitä työntekijöitä tavataan. Ja myös tämä pykälä 46, joka on yksi näistä vuoden vaihteessa voimaan tulevista uudistuksista, niin se koskee tätä ryhmää. Eli heillä on oikeus saada kokoava päätös kaikista sosiaalipalveluista yhteen päätökseen koottuna kaikkien eri tarvitsevat sosiaalipalvelut. Samalla päätökset varmistetaan, että heidän oikeutensa toteutuvat. Eli tämä on tärkeä käsite, koska tämä toistuu. Tämä ei tosiaan tarkoita, että kaikki sosiaaliasiakkaat on erityistä tukea tarvitsevat, vaan se pieni ryhmä, joka siellä sosiaalihuollossa on. Ja se on nostettu nyt. Sitä pitää erityisesti huomioida. Tässä kuvassa näkyy tämä iso muutos, mitä ollaan tekemässä. Tuo pieni pallo on sitä meidän nykyistä palvelurakennetta, missä melkein kaikki lapsiin liittyvät asiat menee lastensuojelun kautta, ja meillä on vähän ennaltaehkäiseviä matalan kynnyksen palveluita. Tulevaisuudessa kuvio on toisen näköinen. Tähän muutokseen saattaa mennä vuosi, parikin, ehkä enemmänkin, mutta tämä on se suunta, mihin mennään, ja siihen meidän kaikkien täytyy työskennellä. Tämä voi tarkoittaa sitä, että sosiaalihuoltoon tulee paljon enemmän asiakkaita ja tarkoittaakin sitä, mutta heitä palvellaan nopeammin, lyhyemmin, jolloin se apu on tehokkaampaa ja vaikuttavampaa. Ja niitä raskaampia, kalliimpia palveluita tarvitaan sitten enää jatkossa vähän. Laissa on määritelty tuen tarpeet, joiden puolesta sosiaalihuoltoon voi olla yhteydessä. Mä ajattelin, että tämä olisi yksi niistä pykälistä ja kalvoista, joka on teidän työnne kannalta ihan keskeinen. Minkä asioiden vuoksi sosiaalihuoltoon voi olla yhteydessä? Mihin asioihin sosiaalihuollon pitää vastata? Tässä laissa on pyritetty määrittelemään ne tuen tarpeet, jotka ovat semmoisia asioita, jos näitä tulee vastaan teidän työssänne, niin te tiedätte, että tämä voisi olla sellainen, joka hyötyisi sosiaalihuollon palveluista. Täällä on semmoisia tuttuja asioita kuin taloudellisen tuen tarve. No siihen vastataan todennäköisesti toimeentulotuella tai muulla neuvonnalla. Mutta uutena tavallaan niin tärkeänä asiana tässä on nostettu esiin esimerkiksi lähi- ja perheväkivalta ja kaltoinkohtelun tarve, mikä saattaa hyvinkin siellä teidän työmaailmassa arkipäivissä tulla esiin. Ne on asioita, jotka kuuluu myös sosiaalihuoltoon ja niihin sosiaalihuollon tulee pystyä varautumaan, miten apua tarjotaan ja miten siellä toimitaan. Täällä on asumisen tukea ja lapsen tasapainoisen kehityksen hyvinvoinnin turvaamista, päihteiden ongelmakäyttöä, mielenterveysongelmaa. Monenlaisia niin kuin näitä asioita hyvin kansankielisesti. Ja tämä on myös se semmoinen, missä voitte katsoa sen oman kuntanne niin kuin sivuja, nettisivuja, ohjeistusta, neuvontaa. Löytyykö sieltä kansankielisesti? Miten ihmiset, mihin pitää ottaa, kun tämmöinen tuen tarve tulee siellä kentällä esiin? Ja jos se ei löydy, että tavallaan tiedä, mihin pitää ottaa yhteyttä, niin sitten on kyllä se neuvottelun paikka siellä sosiaalihuollon yhteistyökumppaneiden kanssa. Tämä on hyvä työväline sen yhteisen keskusteluun. Miten toimitaan, kun tällainen tuen tarve tulee esille? Kenelle tämä kuuluu? Mikä on se sosiaalityön, sosiaalihuollon yhteistyökumppani? Kehen otetaan yhteyttä? Teidän työnne kannalta ehkä tärkeimpiä tai tärkeinkin pykälä sosiaalihuollossa antaa 35 yhteydenotto tuen tarpeen arvioimiseksi. Ja tämä velvoittaa teidätkin ammattilaisina, terveydenhuollon ammattihenkilöinä ottamaan yhteyttä sosiaalihuoltoon, ohjaamaan asiakasta. Kun teille tulee asiakas siellä perustyössänne vastaan, jonka sosiaalihuollon tarve on ilmeinen, te voitte miettiä tuota edellistä pykälää, että mitä ne tuen tarpeet on. Näyttää, että nyt selvästi tämä ihminen tarvitsee sitä tukea. Niin teillä on
Teillä on velvollisuus tämän lain pykälän nojalla ohjata, ottaa puheeksi tämä asia, että sosiaalihuollosta voi apua tähän saada, ja ohjata tämä henkilö ottamaan yhteyttä, tai ottaa hänen kanssaan yhteyttä, saattaen vaihtaa hänet sinne sosiaalihuollon oikean ihmisen piiriin. Ja lähtökohtaan näitä toimintaan sen asiakkaan kanssa, tehdään yhdessä niitä yhteydenottoja, saatetaan ja vaihdetaan tietoa, autetaan asiakas sinne avun piiriin. Mutta tässä on myös ne kohdat, milloin voi toimia, jos asiakas kieltää sen yhteydenoton tai anna siihen lupaa. Et silloin kun on selkeästi se tilanne, että on pakko toimia, että huoli on vahva, niin silloin tietysti lakikin sen sallii, että voidaan toimia. Mutta tämä on tärkeä pykälä, että tämä koskee tosiaan terveydenhuollon ammattihenkilöitä, sosiaalikurottelijoita, jotka on tuolla armeijan puolella, kaikkia sosiaalitoimen henkilöitä sektorista riippuvatta, opetustoimia, liikuntatoimia, päivähoitoa, pelastustoimia, hätäkeskusta, poliisia, Kelaa, työ- ja elinkeinoviranomaisia, ulosottoviranomaisia, Tullia, rikosseuraamuslaitosta, eli tässä on paljon viranomaisia. Lista ei ole täydellinen, mutta ketään ei estä toimimasta tämän kaavan mukaisesti olemalla matalalla kynnyksellä yhteydessä, mutta näiden tahojen ne ovat niin velvollisuus. Aina välillä on käyty keskustelua, että no milloin me toimitaan tämän pykälän nojalla ja milloin laitetaan sitten lastensuojeluilmoitus. Ja ehkä tässä varmaan se karkea yleistys voisi olla, että silloin kun asiakkaan kanssa toimitaan ja saadaan lupa olla yhteydessä, niin toimitaan sen sosiaalitoimen mukaisesti, ollaan sen asiakkaan kanssa yhdessä toiminnassa. Jos asiakas ei anna ja tulee ihan tosi kova huoli sitä lapsesta, niin sitten tehdään lastensuojeluilmoitus. Lastensuojeluilmoituksen se ilmoittamiskynnys on tietysti vielä matalampi, mutta tämän lakimuutoksen tavoitteena on ohjata asiakkaita sen yleisiin peruspalveluihin, ei lastensuojeluilmoituksen kautta, vaan silloin kun asiakas on autettavissa muilla sosiaalitoimen palveluilla, niin toimittaisiin sen avulla ja sitä kautta. Eli asiakkaan kanssa tehtäviä yhteydenottoja ja yhteistyötä pitäisi lisätä. Tähän kuvaan on tämä sosiaalipalvelun asiakkuus piirretty yhteen kuvan, ja tässä laissa yritetään selkeyttää monin tavoin sitä sosiaalihuollon toimintaa. Mistä se alkaa, mihin se päättyy, miten se prosessi siellä sosiaalihuollossa menee, ja se pitäisi mennä jokaisessa palvelussa samalla tavalla. Kun tieto tulee sosiaalitoimesta avun tarpeesta, niin arvioidaan kiireellisen avun tarve heti. Se tarkoittaa oikeasti heti, saman päivän aikana tai viimeistään seuraavana, ja toimitaan sen mukaisesti. Mutta sitten kaikilla asiakkailla tämä vahva oikeus palvelutarpeen arvioimiseen. Eli käydään oikeasti se tilanne, ei vain sen oman palvelun, yksittäisen palvelun, jossa ollaan työssä, vaan koko sen ihmisen avun tarve, mikä se on. Ja tehdään siihen liittyvä suunnitelma ja järjestetään niitä palveluita. Asiakkaalla on myös oikeus omatyöntekijään, se on myös uusi tämän lain mukana tullut asia. Ja asiakassuunnitelmahan sellaisessa edelleen on, mutta tässä on tarkoitus, että tehtäisiin asiakkuuden alussa varhemmin se palvelutarpeen arvio, että sen merkitys korostuu, se olisi tärkeämpi vielä. Se tehtäisiin lähtökohtaisesti kaikille asioille riittävän laajasti. Ja suunnitelma sitten myöhemmin, jos on tarpeen mukaista. Ja sosiaalihuolto tietysti kuuluu nämä, että tehdään päätöspalveluista ja järjestetään ne palvelut, sehän se ajatus on, että asiakas tulee autetuksi. Ja selkeä myös, että asiakkaus päättyy, kun tuen tarvetta ei ole. Eli se sellainen epätietoisuus, että onko nyt asiakkuudessa vai ei, niin se on aika epäpiinallista sekä työntekijälle että asiakkaalle, jos jokin on selkeyttä siitä, että ollaanko asiakkuudessa vai ei. Ja tämän kaiken rinnalla, jokaisessa vaiheessa kulkee tämä monialainen yhteistyö, mikä tämä laki tuo monin kohdin vahvasti. Eli tehdään sitä yhdessä muiden osaajien asiakkaan palvelutarpeen kannalta ja olennaisten ihmisten kanssa. Eli te saatatte liittyä siihen asiakasprosessiin joissain tilanteissa, kaikessa vaiheessa olette mukana siinä, mitä tehdään, jos asiakkaan tarve on sellainen, että olette sen prosessin kannalta keskeisiä tahoja. Myös tämä palvelutarpeen arvioiminen on määritelty laissa aika yksityiskohtaisesti, miten se tehdään, mitä siellä pitää olla. Ja siinä ehkä olennaista on, että siinä tilanteessa sen työntekijän, joka sosiaalinen ammattilainen tätä lähtee tekemään, niin hänen tulee kertoa niistä tarjolla olevista palveluista. Yli sen oman palvelunsa, jos hän nyt myöntää toimeentulotukea, niin hänen tulisi kertoa myös muista lapsiperheiden palveluista. Ja jos huomaa, mitä tuen tarpeita asiakkaalla on, niin eihän hän välttämättä sitä osaa, hän tiedä kaikista palveluista tarpeeksi. Niin tähän lakiin on vahvasti myös tuotu nyt lainsäädäntöön ne oikeudet, millä työntekijä saa pyytää sitten avuksi. Toista täytyy tulla, kun työntekijä tarvitsee tässä palvelutarpeen arvioimassa muiden ammattilaisten apua. Niin hänellä on tämä pykälä, että hän voi pyytää ja hänellä on tavallaan oikeus saada apua siihen teiltä muilta kumppaneilta. Ja tämä samanlainen monialaisen yhteistyön
velvoite on tuotu myös sinne tämän uudistuksen yhteydessä myös sinne terveydenhuollon puolelle. Se löytyy sieltä 32 pykälästä teidän oman peruslainsäädännön puolelta. Tässä on kaksi näkökulmaa, että silloin kun se sosiaalihuollosta on tämä 40 pykälä, että täytyy ohjata muihin palvelun tarvitsijoihin silloin, kun ei voida auttaa vain sosiaalihuollon puolella. Eli tämä ohjeistaa myös sosiaalihuollon kenttää toimimaan, että ei lähdetä hautomaan. Esimerkiksi kun siellä on niitä terveydellisiä ongelmia asiakkaille, ne tulee esiin siellä sosiaalihuollon palveluissa. Ne pitää olla yhteydessä sinne terveydenhuoltoon, että tässä tarvitaan apua ja tukea, jota sosiaalihuollon kenttää ei voi auttaa. Mutta sitten vastakkain niin tarvitaan myös sitä yhteistyötä tekemään. Eli nämä pykälät on sillä tavalla tärkeitä, että nämä kannustaa, velvoittaa, tukee siihen, että tehdään työtä yhdessä. Me tarvitaan toisiamme. Ja me tarvitaan myös asiakkaan omaisia ja muita, mutta kaikki lähdetään siitä asiakkaan luvalla toimimisesta. Että se on se keskeinen arvo myös, mikä koko lainsäädännön läpi kulkee. Oma työntekijästä jo mainitsinkin, eli kaikilla sosiaaliasiakkailla on tämän uuden lain myötä oikeus saada se oma nimetty oma työntekijä heti siinä asiakkuuden alussa. Ja se on tarkoitettu juuri sen takia, että ei tarvitsisi sitä pompottelua mennä jokaisesta palvelusta, aina on eri ihmiset, aina saat lähteä kertomaan sen oman tarinasi uudestaan alusta kerta kerran jälkeen. Olisi se yksi ihminen, joka tietää sen mun tilanteen, voisi auttaa tarvittaessa näissä tilanteissa, kulkea rinnalla tai olla vaan se yhteyshenkilö, mikä se tarve sitten kenelläkin on. Ja tässä vielä lainsäädäntö lähtee siitä, että tämä on sosiaalihuollon kentässä, joka on hyvin moninainen, niin erityislainsäädäntö ja muiden nojalla, että se olisi sosiaalinen ammattilainen, jotta se osaa varmistaa sen asiakkaan oikeudet. Mutta tietysti, jos asiakkaalla on jo joku tukihenkilö tai muuten läheinen, niin tämmöistä selkeää tarvetta tälle omatyöntekijälle ei ole, eikä hän halua sitä, niin ei tätä väkisin tarvitse nimetä, mutta tämä on asiakkaan vahva oikeus, luotu tämmöinen pykälä, niin tämä on yksi asia, mikä varmasti sosiaalihuollon kenttää tulee muuttamaan, että saadaan tämä asia järjestymään. No mitä ne sosiaalipalvelut sitten ovat, mitkä ovat kaikille avoinna ja tarjolla? Ne on lueteltu tässä lain 14 pykälässä. Täällä on paljon tuttuja asioita. Sinällään tämä laki ei tuonut kauheasti mitään uusia velvoitteita, tämä vaan määritteli asioita ehkä selkeämmin. Esimerkiksi sosiaaliohjaus on sellainen, että kunnissa on aina kaiken aikaa tehty, mutta nyt se on vasta nostettu omaksi palvelukseen, määritelty omana palvelunaan. Samalla tavalla sosiaalinen kuntoutus, kyllä sitäkin on ennen tehty, mutta nyt on kuvattu, mitä se tarkoittaa. Ja se tarkoittaa sellaista ohjauksellisen ja ryhmätyön yhdistävää palvelua, sellaista hyvin tärkeää matalan kynnyksen niin kuin osallisuutta ja vuorovaikutustaitoja ja itse tämmöistä arkipäivän elämänhallintaa tukevaa palvelua, mikä on hyvin tärkeää monellekin, esimerkiksi nuorelle, päästä alkuun siinä omassa tilanteessa. Perhetyö, kotipalvelu, kotihoito, asumispalvelut, nämä on sillä tavalla tuttuja asioita varmasti kentän puolelta. Uutena asiana tai määrittelyn on myös nämä mielenterveys ja päihdetyö, jotka on määritelty tänne lakiin. Tuttua asiaa, mitä kentällä tehty, mutta eivätpä ole näkyneet sosiaalihuoltolaissa aikaisemmin. Nyt tämä on jotenkin tehty paljon näkyväksi sosiaalihuollon kenttää, mitä siellä tehdään. Kokonaan uusi palvelu tämän lainsäädännön nojalla oli yksi, eli tämä lapsen ja vanhemman välisen tapaamisten valvonta. Se oli sosiaalihuollon kentälle nyt uusi asia, mistä se järjestämisvastuu tuli sosiaalihuoltoon. Lisäksi sosiaalipalveluita on kaikki nämä erityislait, lastensuojelu ja vanhuspalvelulaki ja toimeentulolaki, vaikka mitä, näitähän on todella paljon näitä erityislakeja, mutta nämä kaikki ovat siis sosiaalihuoltoja. Nämä, mitkä tässä listassa on mainittu, nämä on näitä sosiaalihuoltolain mukaisia peruspalveluita, jotka siis jo kaikissa kunnissa pitäisi tämän nimisinä olla saatavilla. Tähän kuvaan on vielä kerätty tämä sosiaalipalveluiden kartasto. Asiakas on siellä keskiössä, hänen palvelutarpeen arvionsa tehdään siellä, minkälaista tukea, osaamista, palveluita hän tarvitsee. Sitten näistä palveluista, sosiaalihuoltolain mukaisesti, jotka on tässä keltaisena, tai sitten tuolla ruskealla sivussa on nämä muun lainsäädännön mukaiset sosiaalipalvelut, eli näitä erityispalveluita. Niistä koostaan semmoinen paketti asiakkaalle, mitä hänen palvelutarpeensa vaatii. Ja tietenkin tähän lisäksi tulee sitten myös ne terveydenhuollon tai muun sektoreiden palvelut, mutta tämä kuvaa nyt tietysti, kun tämä on meidän sosiaalihuollon kentälle tarkoitettu materiaali, niin tätä sosiaalihuollon kokonaisuutta. Mutta tämän koko lainsäädännön ajatus on se, että haetaan sen asiakkaan kokonaisuuteen liittyviä palveluita ja rakenteita. Tehdään semmoisia saumattomia palveluita eri toimijoiden kesken, että päästäisiin pois tästä nykyisestä hyvin pirstaloituneesta mallista. Et siihen ajatus myös näistä perhekeskuksista ja muista tämmöisen kootusti organisoidusta palveluista, niin
johtaa siihen, että varmaan monessa kunnassa ne työtavat pitää uudistaa, että päästään tämän lain hengen mukaiseen toimintaan, ettei asiakkaita pompotella enää erillisistä palveluista eri luukuille hakemaan, vaan saataisiin semmoisia kokonaisvaltaista työotetta ja palveluita. Kotipalvelu on yksi palvelusta, sosiaalitulain mukaisesta palvelusta, joka ei ole uusi sinällään, mutta siinä on vahvistettu lapsiperheiden oikeutta saada. Tästä varmaan olette jo ehtineet näitä keskusteluakin käydä ja lukea paljon. Tämä on saanut paljon julkisuudessa sanan valtaa. Tämä on tärkeä palvelu ja se tarve saattaa monesti siellä teidän neuvolapalvelussa tullakin esiin. Ja tässä on muutos aikaisemmin, tai lainsäädännössä itse asiassa kotipalveluoikeus on ollut aina, että se ei ole sieltä mihinkään tässä lainsäädännöllisesti hävinnyt, mutta kunnat on ehkä näissä talouspaineissa vaan rajanneet sitä palvelun saannosta vuosi vuodelta yhä pienemmäksi, ja käytännössä tilanne on mennyt siihen, että se kotipalvelu on ollut vain oikeastaan lastensuojelun asiakkaalle tarjona. Ja nyt tässä lainsäädäntöuudistuksessa tämä tavallaan palautettiin siihen asemaan ja vielä vahvennettiin sitä, että kotipalvelu on lapsiperheille tämmöinen subjektiivinen oikeus. Eli sitä tulee antaa silloin, kun ne laissa säädetyt määreet tai vaan niin kuin asiat, jolloin sen katsotaan tarpeelliseksi, niin ne tulevat täytetyiksi. Ja ne laissa mainitut asiat, jolloin kotipalvelua tulee, niin on sairautta ja vammaa. Tai sitten on tämmöinen erityinen perhetilanne. Ja se voi olla esimerkiksi tilanne, että tulee, syntyy perheeseen kaksoset tai on joku on mummo siellä kotona, jota pitää hoitaa, se vie koko vanhempien voimavarat tai joku muu poikkeuksellinen tilanne, jossa se perhe tarvitsee tukea, on uupumusta havaittavasti. Tämä esimerkiksi on sellainen syy, jolloin sitä hyvin matalalla kynnellä sitä kotipalvelua tulisi kuntien pystyä järjestämään. Ja tietysti myös lastensuojelun asiakkaat on jatkossakin sellainen ryhmä, jolle sitä kotipalvelua pitää antaa, että ei se oikeus lastensuojelun asiakkaalta tässä matkalla mihinkään hävinnyt. Ja se kotipalvelu, mitä se sitten on, no se on sitä hyvin konkreettista apua siellä käytännön kotiin ja arkisiin askareisiin liittyvissä asioissa. Se voi olla ihan siivousta ja tiskiapua, tai se voi olla muuten sitä semmoista arjen kannattelemista, mutta tavallaan tämä on sillä tavalla vaatii varmasti sitä kulttuurimuutosta myös, että tunnistetaan niitä tuen tarpeita ja myös tarjotaan tätä palvelua, että oikeus lapsiperheillä on tähän todella vahva. Yksi näistä lainsäädännössä määrät on nämä perhetyöt. Tässä ei ole sinällään kauheasti muuttunut, tämä määrittely on ehkä selkeytynyt, mutta monesti aina herää, kun puhutaan lapsiperheiden palvelusta, niin se, että no mikä on kotipalvelu, mikä on perhetyötä, niin sen takia nostin myös tämän pykälän tähän esille. Ja perhetyöllä tarkoitetaan tätä hyvinvoinnin tukemista sosiaaliohjauksella ja muulla tarvittavalla tavoin. Eli tämä määrittely viittaa siihen, että myös terveydenhuollon puolellahan monessakin paikassa on tämmöistä perhetyötä, jossa voi olla terveydenhuollon ammattilaisia tuottamassa. Se on ihan ok, se on oikein hyvä asia. Täällä tarvitaan monenlaista osaamista ja apua. Ja tässä tämä perhetyö on sitä semmoista psykososiaalista tukea, kasvatukselliseen vuorovaikutukseen, osallisuuteen liittyvää tukea, kun taas kotipalvelu sinällään on semmoista ehkä enemmän konkreettista tekemistä ja semmoista käytännön arjessa auttamista. Päihdetyön pykälässä tärkeä teidän työhön liittyvä huomio on myös tämä raskaana olevien subjektiivinen oikeus päihdehoitoon. Eli kun teille tulee vastaanotte raskaana oleva, joka on huolestunut sitä omasta päihteiden käytöstä, niin tämän uuden lainsäädännön nojalla hänellä on oikeus saada riittävät päihteettömyyttä tukevat sosiaalipalvelut. No mikä se riittävä sitten on, sen toki sosiaalinen ammattilainen sitten arvioi, mutta tämä pykälä on tuotu tähän, niin tämä vahvistaa myös sitä oikeutta saada ne palvelut. Tämä on subjektiivinen oikeus ja se voi monesti tarkoittaa sitten tilanteet, että tarvitaan ensikotipalveluita tai jonkin täpöisiä tällaisia, mitkä on aikaisemmin ollut aika kortilla olevia palveluita ja kalliita palveluita. Mutta tietysti kun tässä ajattelee tämän lain tavoitteen kannalta, on se ennaltoehkäisen näkökulma, niin esimerkiksi ensikosijoitukset, jos mitkä, ne ovat juuri niitä ennaltaehkäiseviä toimia, mitkä saattavat siinä hetkessä maksaa paljon, mutta millä voidaan tehdä niin kuin valtavasti niin inhimillistä kuin taloudellistakin niin kuin vaikuttavuutta ja ennaltaehkäistä, jos millä tavalla, kun riittävän varhaisessa vaiheessa oikea tuki ja apu annetaan. Ja tämä samainen viittaus on myös terveydenhuollon palveluihin saakka, mutta tämän sosiaalihuoltoon tämä on nyt tärkeä asia huomioida siellä sosiaalihuollon kentällä. Ja tosi se tieto, että saadaan nämä ihmiset sinne avun piiriin, niin siinä te olette keskeinen toimija.
Tässä on monta kulmaa ja tästä ihan pieni ripaus vaan tässä ajassa teidän kanssa käydään, mutta se, että tämä kääntymä saadaan tänne ennaltaehkäisen palveluun, tämä tarkoittaa, että sosiaalihuollon puolella sitä toimintakulttuuria ja niitä tapoja pitää muuttaa aika vahvasti. Yksi muutos on tämä esimerkiksi perhetyön tukihenkilöiden ja tukiperheiden saaminen. Enää ei tarvita sitä lastensuojelun asiakkuutta niin kuin ennen. Että nämä on niitä asioita, jotka on tuotu sieltä lastensuojelulaista tänne sosiaalihuoltolain puolelle. Ja se tarkoittaa, että ihan niissä yleisissä perhepalveluissa niitä tukihenkilöitäkin pitäisi saada. Että ei tarvitse aina mennä sen erityispalvelun sen lastensuojelun puolelle saadakseen apua ja tukea. Että yritetty madaltaa selkeästi sitä avun saamisen kynnystä ja myös sitä sosiaalihuollon toimimisaktiivisuutta ja velvoitetta. Ja se oikeus avun saamiseen on ihan yhtä vahva kuin aikaisemmin olisi lastensuojelun puolella, että sitä ei tarvitse tässä pelätä, mutta tämä edellyttää nimenomaan nämä asiat kunnilta, sitä uudenlaista toimintakulttuuria. Ja tässä yhteydessä yksi osa oli myös, että se lastensuojelun kriteeristö tietyllä tavalla nyt tiukkeni. Että kun aikaisemmin se on ollut, että kaikki lapsiperheiden tuki on mennyt sen lastensuojelun kautta, ja nyt on selkeästi määritelty, että lastensuojelun palvelut tai asiakkuus alkaa vasta, kun nämä tietyt, niin kun perhepalvelut, nämä yleiset palvelut eivät enää riitä, tai perhe ei niitä enää halua ottaa vastaan. Eli vasta sitten käytetään erityispalveluita, kun nämä yleiset eivät auta tai ole tarkoituksenmukaisia. Eli tässä tulee lastensuojelun asiakasmäärä vähentymään, mutta toivon mukaan johtaa myös siihen, että ne asiakkaat, jotka ovat lastensuojelun piirissä, ne heidät tulisi myös tai pystyisivät kunnat sitten enemmän myös antamaan aikaa hoitamaan sen työn laadukkaammin, kun se asiakasmäärä on siellä pienempi. Mutta toki tämä muutos tulee viemään vielä sitten aikaa. Tärkeitä pykäliä ja kohtia on myös nämä sosiaali- ja terveydenhuollon yhteisiin palveluihin liittyvät kohdat, joissa on täsmennetty sitä asiaa, että aina kun puhutaan terveydenhuollon palveluista, mitä saattaa olla siellä sosiaalihuollon sisällä, niin kuin kasvatus- ja perheneuvonnassa, neuvolassa, muun muassa tai päihdetyössä, niin silloin tulee noudattaa sitä hoitotakuuta. Eli sen taakse ei voi mennä, että on sosiaalihuollon organisaatio, täällä toimitaan sosiaalihuollon mukaisesti. Että jos siellä on terveydenhuoltoon liittyviä asioita, niin niissä tämä hoitotakuusäädökset toimivat. Tärkeä asia on myös tämä terveydenhuoltolakiin tuotu tässä yhteydessä tuotu tämä selkeytys siitä, että kun on lastensuojelun asiakas ja se tarve johtuu näistä riittämättömistä terveydenhuollon palveluista, niin ne tulee järjestää viipymättä. Eli tämä on ehkä ei välttämättä teidän kentässä niin näykkää, mutta tuolla lasten psykiatrian puolella ja lastensuojelun välinen rajapinta on vähän semmoinen tulkinnanvarainen välillä ja hankala asia, ja tämä säädös toivottavasti selkeyttää sitä. Ja tämä niin kuin kaikki niin on osa sitä, että kun meillä on paljon asiakkaita, jotka on monenlaisen tuen tarpeessa, niin meidän täytyy tehdä sitä työtä yhdessä ja lähteä niiden omien osaamistemme ja oman palveluiden kautta hakemaan sen asiakkaan kannalta järkevimmät ja toimivimmat vaihtoehdot. Ja tämä edellyttää sitä tosiaan, että me tehdään yhdessä. Ja sosiaalitulain lainsäädäntö ohjaa myös siihen, että voidaan tehdä yhteisiä asiakas- ja palvelusuunnitelmia eri kumppaneiden kanssa, esimerkiksi terveydenhuollon kanssa. Tällä hetkellä me saattaa olla tilanne, että niitä asiakassuunnitelmia on vaikka kuinka paljon eri matkapuolella. Ja tällä haetaan semmoista uudenlaista työskentelytapaa. Tämä laki ei vielä velvoita esimerkiksi yhteisiin asiakassuunnitelmiin, niitä ei ole pakko tehdä, mutta tämä kannustaa ja tukee siihen. Se, että me ollaan tekemässä sosiaalipuolella tämmöistä isoa uudistusta, niin se tulee vaikuttaa sen terveydenhuoltoon, ja me tarvitaan teitä siinä, että olette ihan keskeinen yhteistyökumppani siinä. Ja se, että me saadaan näitä palveluita ja asiakaslähtöistä enemmäksi, niin tarkoittaa, että lapsen asemaa, asiakkaan etua kaiken kaikkiaan tulee tarkastella uudenlaisin silmälaseen ja huomioida vielä siellä asiakkaiden joukossa ne kaikkein heikoimmassa asemassa olevat. Meidän pitää lisätä matalan kynnyksen palvelut, erilaisia toimintatapoja, ja tunnistaa ne avun tarpeita. Siksi on tärkeää, että tekin tiedätte sosiaalitulaista ja mikä on sosiaalinen rooli, jotta te löydätte ne ihmiset, jotka näistä palveluista hyötyä ohjaatte, pystytte ohjata sinne sosiaalinen puolelle. Et yhteistyötä me tarvitaan ja yhteisten palveluiden miettimistä, vaikka tässä ajassa ehkä tulee aina mukavuusalueen ulkopuolelle, kun pitää suunnitella ja menee aikaa siihen ja nopeammin hoitaisin oman hommani, kun tarttuisin puhelimeen ja selvitän siellä. Mutta tehkää se, olkaa te aktiivisia myös sinne sosiaalitoon päin, olkaa avoimia ja lähtekää yhdessä kehittämään näitä palveluita asiakaslähtöiseksi. Me sosiaalihuollon puolella tarvitsemme teidän osaamistamme. Kiitos.
Kiitos Virva esityksestä, ja niin kuin tuossa totesitkin, niin on paljon yhtäläisyyksiä ja samoja asioita, mitä terveydenhuoltolaki ja esimerkiksi neuvolatoimintaa ohjaava asetus pitää sisällään, jossa tavoitteena on tämän lapsen tasapainoisen kehityksen ja hyvinvoinnin turvaaminen, että hyvin samanlaisia keinoja on esimerkiksi tämän erityisen tuen tarpeen tunnistaminen ja tuen antaminen. Mutta nyt on mahdollisuus kysymyksiin, kommentteihin. Tässä edessä ensin tulee mikrofoni. Nostakaa vaan käsi niin kuin jo tässä vaiheessa selkeästi ylös, niin mikrofonin tuojat osaavat varautua teidän kohdalle, niin mennään joustavasti näissä puheenvuoroissa. Ole hyvä. Joo, mä oon Sinikka Mäkelä, olen toiminut ennaltaehkäisevänä psykologina, ja siinä mielessä ilahduttaa tämä matala kynnys. Lämpimästi ajattelen siitä, mutta herää heti kysymyksiä niin kuin siitä, että onko jotenkin ajateltu tätä esimerkiksi tietosuoja-vaitiolovelvollisuuskysymyksiä näissä, ja samoin toinen tämä koordinaatio. Niin kuin, että voiko se toimia sitten käytännössä, kun on myöskin nämä hierarkiat olemassa ja samoin tämmöiset lähetekäytännöt, että näitä pitää varmaan myöskin miettiä vähän uudesta näkökulmasta, koska ne muuten tulee helposti esteeksi tässä yhteistyössä. Joo, nostit ihan tärkeitä asioita esiin, ja nimenomaan tämä vaatiikin sitä, että sitä nykyistä työtä tarkastellaan uudelleen tämän lainsäädännön valossa uusin silmään, että onko meillä asiakaslähtöistä toiminta, mitä siellä omassa toiminnassa voi olla sellaisia pullonkauloja, että tämä homma ei toimi. Ja se ainakin sosiaalinen puolella tiedän, että se tarkoittaa monen isojakin uudistuksia, mitä ehkä vielä joka kunnassa lähdetty tekemään, ja joissain on tehty ne jo etukäteen, että ei tämä kaikissa kunnissa niin dramaattista ole kuin joissakin. Mutta tuo tietojen vaihto on tietysti yksi tärkeä asia, ja siihen liittyvä lainsäädäntötyö meillä on vireillä, eli sitä ollaan vahvistamassa sitä tietojen vaihtoon liittyviä säädöksiä, ne on vähän jäänyt ajasta jälkeen. Mutta jo nyt on se, että asiakkaan luvalla tieto liikkuu, ja se on se asia, jonka kautta me yleisestä, melkein valtaosan tilanteesta päästään eteenpäin. Kun asiakas antaa luvan, että saa kertoa, niin silloin tietoa voi antaa, ja on tärkeää koota ne asiakkaan ympärillä olevat eri toimijat yhteen, ja kun silloin toimitaan, kun asiakas on siinä mukana, niin hänen tavallaan sallimissaan rajoissa, niin kyllä meillä keinot on saada tämä tieto kulkemaan, että me helposti itse mennään sen tietosuojan taakse, mutta kun lähdetään sen asiakkaan kanssa työskentelemään, niin useimpiin tilanteisiin löytyy jo nykyisestä lainsäädännöstä ne keinot, että, ja asiakkaan luvalla, niin melkein kaikki on mahdollista. Mutta tärkeä asia tähän toivottavasti, ja tuleekin nyt lainsäädännöllisesti myös vielä selkeyttäviä asioita. Tietysti sitten nämä valtakunnalliset kanta ja kansa, sosiaali- ja huollon arkisto kun tulee, niin nämä vielä osaltaan kyllä selkeyttää sitä tiedon kulkua ja tulee parantamaan sitä. Että tehdään nyt terveydenhuollon puolella sinne jo vahvasti siirtymässä, mutta sosiaalin puolella tätä vasta vielä valmistellaan. Kyllä. No niin, vielä meillä on aikaa pariin kysymykseen tai kommenttiin. Olkaa hyvät. Joo, siellä oli hyvä. Joo, mä oon Meeri-Maria Turunen, lasten ja nuorisopsykiatria. Olisin kysynyt sitä, kun toi on kauhean hieno nyt se tavallaan se ajatus siitä, että asiakkaalla perheillä on oikeus niin kuin tähän omaan sosiaalityöntekijään. Sitten kun en ole juristi ja tiedä ihan sitä taustakeskustelua, niin sitten kuitenkin sanoit, että jos on niin, että on esimerkiksi käytettävissä tukihenkilö tai läheinen, niin silloin tätä ei tarvitse tehdä. Mutta mun kysymys oikeastaan on, että jos asiakas toivoo omaa, että hänelle nimetään oma sosiaalityöntekijä, onko hänellä oikeus saada se? Joo, ihan hyvä, täytyy vielä tarkentaa, jos tuli tollainen käsitys. Eli se oma työntekijä on asiakkaan oikeus, ja hänelle lähdetään aina siitä, että se nimetään, että se on pääsääntö. Että sitä, jos se on ilmeisen tarpeetonta, niin silloin sitä ei tarvitse nimetä. Se on pieni poikkeus, ja se voi olla sellaisessa tilanteessa, että esimerkiksi asiakkaalla on joku yksityinen tukihenkilö, johon hänellä on pitkä luottamussuhde, hän ei halua siihen ketään, hän kokee, että hän ei tarvitse mitään. Mutta siis nämä on näitä poikkeuksia. Lähtökohta on se, että sosiaalihuollosta nimetään aina oma työntekijä, ja se ei ole välttämättä sosiaalityöntekijä. On sosiaalityöntekijä tai silloin, kun puhutaan tästä erityistä tukea tarvitsevien ryhmästä. Et muissa tapauksissa se voi olla kuka tahansa sosiaalihuollon ammattihenkilö, ja
ja mikä on tarkoituksenmukaisen asiakkaan palvelutarpeiden kannalta. Järkevä yleisemmin semmoinen, joka niistä palveluista ja siitä tilanteesta eniten tietää, niin se kannattaa se nimetä. Mutta se on nimenomaan asiakkaan vahva oikeus, ja siitä lähdetään, että kaikilla jatkossa sellainen nimetty työntekijä siellä olisi. Hyvä. Vielä yhteen lyhyen kysymykseen on mahdollisuus, jos on mielessä. Hyvä. Tuonne keskivaiheelle menee nyt mikrofoni. Tarja Leinonen Terveydenhoitajaliitosta. Tuossa sosiaalihuoltolain 14. pykälässä oli lueteltu näitä sisältöalueita ja siellä oli erikseen päihdetyö ja mielenterveystyö. Nyt kuitenkin tiedetään, että jos on mielenterveysongelma, niin hyvin usein on myös päihdeongelma. Ja mikä on muna ja mikä on kana, on vaikea tietää, että tuleeko tämän lain myötä nyt parannusta tähän, että tämä asiakas otettaisiin kokonaisvaltaisesti huomioon, että ei pallotella paikasta toiseen ja tavallaan jää hoitamatta toinen puoli sitten. Joo, kyllä se lainsäädännössä on huomioitu, mutta toki se, miten ne lähtee kentällä menemään, se haaste on juuri siinä ja se vastuu on siellä kentällä, että miten lähdetään toimimaan. Että näissä pykälissä on nostettu tämä päihdetyö ja mielenterveystyö, että se kuuluu kaikkeen sosiaalihuoltoon, erityisesti sen ohjauksen ja neuvonnan näkökulmasta. Pitää oppia tunnistamaan, oppia ohjaamaan ja neuvomaan. Mutta siellä on myös mainittu, että näitä palveluita tulee sovittaa yhteen sen kunnassa muun olevan palvelutuotannon kanssa, että näistä pitää saada kokonaisuus, että myös se asia on siellä lainsäädännössä. Eli lainsäädännössä on se tuki kyllä tehdä, että nyt vaan saadaan kunnan eri toimijat niin kuin ymmärtää, että tämä on yhteinen kokonaisuus ja näitä täytyy tehdä yhdessä ja yhteisille sovitun pelisäännön tietoa jakaen ja uudenlaisia rakenteita ja tapoja luomisen. Kyllä se laissa se on, että nyt vaan lähdetään toimimaan. Hyvä. Kiitos Virva vielä kerran ja sitten siirrytään eteenpäin.